Tämä on nyt sitten viimeinen otto. Nyt on harjoiteltu niin monta ottoa. Eli tänään ei tule ennen jälkeen kuvaa, tänään tulee henkilökuva. Eli mun nimi on Heini Kemppi, olen 50-vuotias ja mun perheeseen kuuluu 2 aikuista lasta, aviomies ja sitten maailman ihanin vanhuskoira. Ja valmistuin ammattijärjestäjäksi 14.12. eli noin kuukausi sitten. Ja semmoinen kuin Järjestelyakatemia, siellä 2 ihanaa opettajaa, Emma ja Sanna. Täällä ollaan. Ja virallinen titteli on Professional Organizer eli järjestelykonsultti. Itse kuitenkin jotenkin, en tiedä onko murrejuttu tai opittu asia, mutta ammattijärjestäjä-sana tykkään siitä niin kuin enemmän. Ja tosiaan ihan Suomen ammattijärjestäjät ry on tämmöinen vanhimpia, eli ehkä sieltä tulee se oma sanarakkaus tätä kohtaan. No, osallistuin tähän koulutukseen sen takia, että mulla oli joku pieni mielenkiinto asiaa kohtaan, mutta ei oikein vielä semmoinen, että musta tuli siis ammattijärjestäjä. Mutta sitten niin kuin jo ensimmäisen harjoitusasiakkaan kohdalla, kun tuli se onnistumisen riemu ja se tila oli sellainen siisti, niin se jotenkin teki sellaisen, että tämä on oikeasti se, mitä mä haluan tehdä. Ja sitten tietysti kävin koulutuksen loppuun. Nyt mun aika on kulunut siinä, että mä oon opetellut tekemään kotisivuja, yrittänyt ottaa Instaa, Facebookia ja sitten vielä opetella TikTokin käyttöön. Jokaisesta näistä paikoista mut löytää tilannetaju. Verkkosivut on tilannetaju.eu, koska se FI-pääte oli jo käytössä, niin sitten tein tällaisen ratkaisun. Itse tämä tilannetaju, mulla ei ole siitä vielä yritystä, kun mä emmin, että alanko mä tekemään päätoimisena, sivutoimisena, kevytyrittäjänä vai miten mä alan niin kun tätä tekemään, mutta alan tekemään. Ja YouTubeen sen verran, että hain asiakkaita, harjoitusasiakkaita ja asiakkaita, että kuvaisi niitä järjestelytapahtumia. Mutta nyt on sellainen haaste, että mun täytyy opetella editoimaan ja se ei ole ihan pieni homma. Ja sitten kun tässä on ollut kaiken näköistä muutakin opettelua, niin se tulee sieltä kyllä ajallansa, mutta tosiaan. Ja käykää tykkäämässä, jos tykkäätte, jakakaa, kommentoikaa, koska se tuo, vaikka ei itse palvelua niin kuin tarviskaan, niin se tuo sitä näkyvyyttä sitten taas mulle, jos haluatte antaa mulle näkyvyyttä. Ja YouTube kanssa, niin se ottakaa tilaukseen. Ja te tiedätte, kuinka se hoituu. No, miten tämä sitten tapahtuu, tämä järjestely, eli otatte yhteyttä muhun jonkun sosiaalisen median kautta tai verkkosivujen kautta, siellä on lomake tai soitatte tai miten koette sen niin kuin itselle sopivaksi. Kyllä mä siellä sitten olen vastaamassa jollain aikavälillä ainakin. Ja sitten yhteydenoton jälkeen niin voidaan tehdä konsultointikäynti taikka sitten puhelimessa miettiä, että mikä on parhain ratkaisu, olenko mä oikea apu, onko joku muu apu parempi, mistä aloitetaan. Ja ylipäätänsä se, että kartoitetaan sitä oikeasti sitä tilannetta. Ja kannattaa ihan matalalla kynnyksellä olla yhteydessä. Se ei maksa mitään. Ja kelle tämä sitten sopii, niin tämä sopii niin kuin ihan just sulle, kellä on se sama kasa jossain, sama varasto. Sä et löydä sun tavaroita, sä etit vaikka auton avaimia tuntikaupalla, sä ostat uutta tavaraa, kun vanhaa on hävikissä, niin kannattaa sellainen hyvissä ajoin, koska
aika usein se menee sitten lumipallona eteenpäin. Se menee myöskin se järjestely, että kun saa yhden paikan järjesteltyä, niin sitten se mä haluan tuon, että nälkä kasvaa syödessä. Ja sitten mun motto tosiaan on, että järjestetty tila vähentää stressiä, ja se on ihan tutkittu homma. Ja ei kai siinä sen ihmeellisempää. Tiistaisin mä yritän tosiaan aina ennen jälkeen kuvia ja yrityksen saada tässä nyt pikimmiten hoidettua. Ei mitään, nähdään.